Aika itse varma tyyppi. Yllättävän hyvin niin sanotusti hermo pitää. Joo. No joo, katsotaan. Sosiaalinen koirahan taas sillä tavalla, että tämä tulee vieraan ihmisen luokse ja moikkaa reilusti ja lähtee vieraan ihmisen mukaan. Sielläkin ottaa kontaktia. Käsitellä antaa itsensä hyvin. Siinä se ei enää syvennäkään suhdetta, että kukaan häntä hitelee, vaan on ihan viisisti paikalla. Ja sitten ollaan tuohon uteliaisuuspuolelle, mitä nyt voitaisiin sanalla rohkeuskin kenties kuvata, niin se vähän vaihteli tässä. Haalarihan oli semmoinen, että siinä, sehän ei niinku pelännyt sitä ikinä. Ja kun me ei siihen puutu, vaan myöskään vaan siihen, mitä se tekee. Eli päämäärähän oli se, että se sai itse ottamassa kontaktia. Nyt se vaati sen, että kyykkiin siihen viereen ja kututti silloin se tuli. Se on semmoinen, kun tässä vieressä kusetti ja niin, että ei ole niin kuin vaan siinä. No sitten tuossa äänilaitteellahan se osoitti sen sitten, että eihän hän tämmöisiä rekkuloita pelkää, eli se selvitti se täysin itsenäisesti, samoin nuo aaseet, niin siellä sinun rohkeusristaa tuo itse tutkimus, se on tietysti hyvä asia. No sitten tullaan periaatteessa sitten tuonne päinvastaisiin reaktioihin, eli pelkoon. No pelkohan tämä ei niinku periaatteessa osoittanut mitään, eli kun sä teit noita palautuskierroksia tossa, niin kun se oli selvittänyt ne, joko itsenäisesti tai sinun avulla yhteistyössä, niin sen jälkeen se niinku nollaa itsensä välittömästi. Niin kuin sanonta kuuluu, toimii kun junan vessa, se vaan kävellä puksutteli ees takaisin, ei sitä kiinnostunut nuo härvelit enää, eikä se pelännyt niitä myöskään. Ja näin ollen se on hyvä, että sille ei jää mitään jäljellä. Osakoidistahan näkee sitten mörköllä, kun ne pelästyy kunnolla, niin sen jälkeen vielä ihan omia aikoja tässä ilmoittaa. Sitten nuo leikit, no joo, otetaan aggressio päälle, ne on jossain siellä syvällä. Ei tullut ottaa mitään esille yhtään. Tossakin se noilla aaveilla Malkko niin hyvin iisisti seurailla niitä, mutta ei tarvinnut peristä eikä enää. Sitten kun sillä oli mahdollisuus, niin se itse meni ratkaisu. Leikit alussa ja lopussa. Se fyysinen liikkuvuus ja välillä oli ihan samanlaista. Ja se painavampi puoli sitten tuossa leikkiössä, se tarttuminen, niin se oli alussa ja lopussa ihan samanlaista. Sillä tarttumisella periaatteessa on suurempi painoarvo siinä, millä tavalla koira tarttuu, puruosa. Kun sitä pidetään niin vahvasti purullisena. Että pikkusen kevyesti ottaa ja vähän ehkä lunkista, ihan itsekin auki kouttuu. Mutta se on sen takia. Laukaukset, hyvä puoli. Ei minkäänlaista edestä. Jos käytetään toista ilmaisua, niin se on laukaus varmaan toista. Ja tuossa aktiviteetissa se pikkusen piipitteli, eli siinä vähän rupesi pitkästymään ja se vähän niin kuin sisätäpäin lämpö nousi, niin sanotusti, eli se henkinen kuormitus niin pikkusen rupesi tulemaan, se mistä tapahtui, kynsää. Siinä vähän ääntä, mutta sittenhän se ei täällä muuallahan se oli ihan hyvin. Et kyllähän nuo laukauksikin, niin kyllähän ne kertoo koiran hermorakenteesta. Tällä tavalla kovaa korvettiin lappuun ja toista kertaa tämän torjunta pian.